ja Nonni, tervetuloa jälleen pitkän ajan jälkeen uuden videon pariin. Nyt on 31. tammikuuta 2021 ja mä teen mun tämän vuoden ensimmäisen videon. Ja tämän videon aihe on semmonen, että miten mä en oikein sanoisin, mutta jos mulla on maaliskuuhun mennessä 300 tilaajaa tai 280 tilaajaa, niin mä kerron yhden storytimen, mikä tapahtui mulle 2019, mutta mä kerron sen vähän niin kuin omasta mielestä, koska se kyseinen asia on sellainen vähän semmoinen, että tietäjät tietää ja niin pois päin ja näin, niin tämän videon tarkoitus olisi jutella teidän kanssa, miten teillä meni uusi vuosi ja sitten tuli hyviä joululahjoja ja miten meni uusi vuosi ja joitteko olutta tai limua tai jotain. Mun yksi uuden vuoden lupaus on, että mä aion panostaa tää mun YouTube-kanavaan niin täysillä kuin vaan on mahdollista. Ja se, että vaikka mulla on dysvasia ja nää jalkavammat ja nää, niin ne ei haittaa mua melkein yhtään, jos en mä kaadu tai mitään vedä itteeni ruville ja näin, niin niin. Mut laittakaa mulle kommentteihin, että mistä pelistä te haluaisitte saada videota. Että pelaaks mä koneella vai PS4, PS2, PS1 vai jollain muulla. Että valintoja on ja näin, niin vai pelaaks mä tietokoneella puhelinpelejä. Sekin onnistuu meinaan. Vai minne kerät vai vastaava vai Among Us. Mulla on Among Us. Ja näin, niin niin, että on ihan mukavaa ja näin. Alkaa tulee 5 minuuttia täyteen, joten en halua tylsistyttää teitä millään tavalla. Live-striimejä tulee PS4
se lainoski ja tänä ehkä myöskin koneella. Mä, se ei ole ihan varma, mutta luulen niin. Mä laitan tuohon kommentteja kuvaukseen mun kanavan snapia nää. Mut hyvää illanjatkoa teille ja kaikkea hyvää vuodelle 2021. Tänään. No, hei hei.